No niin, tänään olisi tosiaan testissä tämmönen Karjalan kaljaa. Ja tosiaan näitä tölkkejä on niin vituu vaikeita yhdellä kädellä avata, niin mulla on tässä tämmönen apuväline. Että ei muuta kuin lähetäis testaamaan. No perkele, ei jouannu. No niin, no nyt tänne rupeaa näyttää jo paremmalta. Kolmas kerta toden sanoo. No niin, no nyt sieltä tulee nestettä. Ei muuta kuin maistetaan, tosta pieni palane. On hyvä vittu. No on, 5/5.